Hola amigos! Tässä on Nylundin Anu Mudo Finlandista. Ja mulla on sellaisia hyviä uutisia, että me saatiin jatkoa tuohon matkailudiilin palvelukokeiluihin. Eli jatketaan siitä, mihin viime vuonna jäätiin. Ja siellä on sellainen yksi ehkä mielenkiintoinen osa-alue matkailualan yrittäjille. Eli me jatketaan myöskin espanjalaisten kokkien ja tarjoilijoiden ja ehkä muidenkin matkailualan osaajien rekrytointikokeilua Espanjasta Suomeen. Ja just luin tuossa junassa House of Laplandin tiedotetta siitä, että espanjalaiset oli 2017-2018 toiseksi eniten kasvava matkailijamäärä. Joten ehkä teitä kiinnostaa palkata töihin espanjalaisia osaajia, jos teillä etenkin on niitä espanjalaisia asiakkaita, mutta nämä osaajat myöskin, heillä on siis vaatimuksena, että he osaa englantia, eli pärjäävät sillä sitten työyhteisössä. Jos sä kiinnostut tästä yhteistyöstä, niin ota yhteyttä. Hasta pronto!